No niin, huomenta ihmiset. Tsekataas, kuin tämä meidän aurinkojärjestelmä toimii nyt. Mä oon oltu 3 viikkoa ilman minkäänlaista ulkopuolista sähköä tässä jo. Niin, esitellään tää hommeli. Tässä meillä nyt on tässä kakkoskannella. Tässä on 1, 2, 3, 4. Pikkusen vaille 500 wattista paneelia. Ja nuohan on kytketty nyt niin, että siinä on niin kuin tämä puoli on sarjassa. Eli eka on tuo ja sitten tuo ja sitten lähtee johto. Sitten tämä puoli on kanssa niin kuin tuo ja tuo, eli plussa, miinus ja sitten siitä tulee johto. Eli yhteensä toi, olikohan toi 48 volttia paneeli vai 45 volttia paneeli. Eli tässä tulee niin kuin 90 volttia yhteensä noista ja näistä tulee 90 volttia kanssa yhteensä. Sitten lähtee tuosta kaapelia myöten tuonne alas. Ja ne on sen takia kytketty nyt niin, että vaikka tämä puoli varjostuu, niin tämä tuottaa edelleenkin energiaa tämä puoli. Tai toisinpäin. Koska tässä on tätä mastojen varjoja ynnä muuta ja paattihan on monesti hyvinkin eri päin. Ja siellä on sitten diodit välissä. Mennään se alas. Tässä on aurinkopaneelta tulevat plussat tulee tähän. Niin on kummallakin 16 sulake, että saa ne paneelit kytkettyä irti. No sen jälkeen tuossa alla on diodit. Sitä varten, että jos vaikka tämän puolen paneeli tuottaa enemmän ja tämä vähemmän, niin nyt näillä sitten hoidetaan se asia, ettei se niin kuin mene tämän puolen jännite tämän puolen paneeleille. Että ne pysyy niin kuin erillään. Ja nämä yhdistyy näiden diodien jälkeen sitten yhteen samaan kaapeliin, josta ne syötetään tälle inverterille. Ja nyt tästä inverteristä sen verran, että tämä on tilattu Saksasta. Tässä on 3 kilowatin niin inverteri ja tässä on myös lataussäädin aurinkoenergialle ja sitten tähän voi syöttää maasähkön tai ton generaattorisähkön. Tästä kun me tsekataan, niin me nähdään nyt mikä tämänhetkinen tilanne on. Siellä on paneeli, että jännite 74 volttia, 22 amperia tulee virtaa, wattimääränä 916 wattia, jos nyt tulee niin kuin akustoon päin tuolta. Ja siitähän osa menee nyt käyttöön tänne, sitten tää on tää laivaverkon puoli, jossa noin akkujännite 26,7 volttia, 50 Hz taajuus, kuormitus 10% inverterillä, tuossa näkyy kuormitus tällä hetkellä paatin puolella 240 wattia, vähän reilu, tai volttiampeeria, ja sitten se on watteina tuossa sama. Tää näyttää kummankin. Ja toi on akuista tuleva virta, se on niinku nolla. No. Tää on aika peikeä masina. Tässä on 50-ampeerinen laturi, mikä lataa verkkosähköistä akkuja. Ja näin. No sitten se on tietenkin, tuossa lähtee akuille tämä nippu. Tässä on akkujen plussa ja tuo on akkujen miinus. Akusto on tuolla. Siinä on 180 akkuja. 1, 2, 3, 4 ja sitten siellä on vielä 100 akkuja 2 lisäksi. Niistä yhteensähän tulee silloin 600, 700, 800, vajaa 900, joku reilu 900 amperituntia näistä näin virtaa. Nämä on kytketty 24 volttia, eli tässä on aina lenkki tässä näin. Eli nuo on parit ja nuo on parit. Ja sulakesuojaus niille, koska ei löytynyt yhtä isoa 100 amperista sulaketta kätevästi, niin tässä on 3x3,2 sulake, eli tää on niin kuin yhdistetty tuolta haarutettu noin, ja tossa on sitten kisko tuolla päällä, mikä on haarutettu, ja siitä se menee tuonne inverterille sisään. Tossa näkyy plussa, miinus noin. Taisi olla tämä kaapeli, niin tää on niin kuin 35 neliöistä tää johto tässä, mikä on. Et kun siinä menee noin kilowatin verran, niin se on aavistuksen, no ei se kyllä lämmin täältä enää ole. Ja tässä on sitten sulake, tästä puuttuu vielä suojalevy edestä, mutta tämä sulake on ton syötön sulake, eli tää syöttää nyt sitten sen 3 kilowattia tänne taululle. Tässä on valintakytkin vielä, millä valitaan, että mistä meille tulee syöttö, onko se maasähkögeneraattori, inverteri vai hätägeneraattori. Ja toi näyttää pääkiskon jännitteen. Tuo 3 kilowattia on aavistuksen vähän, mutta se on ihan okei. Mut siis tää on kokeeksi tämmönen parin saa euron rekordin tässä näin. Tuosta voidaan nakata vaikka ilmalämpöpumppu päälle jäähytykselle. Tolleen noin. Se lähtee sitten rullaamaan ihan hyvin.
Elikkä meillä on täällä paneelilta tulee vajaa kilowatti. Ja sitten mistä kuorma tulee 600 wattia nyt kuorma. Eli siinä jää vielä 300 wattia akuille tuosta välistä. Se ottaa niinku suoraan nyt paneelilta kaiken mitä sieltä saa ja akuista lisäksi jos loppuu kesken, mutta sieltä jää vieläkin lataustehoa tuolta noin paneeleille tällä kelillä. Siellä nyt paistaa ihan hyvin. Niin, tää kahvinkeitin nyt ottaa 1,2 vai 1,4 kilowattia. Tässä näin. Ihan kyllä sieltä vaan kahvi rupee tulee. Ja kylmäkoneitahan meillä on 3 täällä. Tässä on yksi jääkaappi, mikä on päällä, ja tässä on pakastin. Tietenkin vesihana, vesipumppu. Se on 800 wattinen. Nyt meillä on tuolla alakerrassa tuossa on yksi jääkaappi tuossa. Ja sitten alakerrassa on tietenkin vielä siellä on arkkupakastin tuolla. Ja myös tietenkin teatterimme sähköt toimii kaikki tällä samaisella inverterillä nyt tuossa noin. Täällä on äänipöydät, valopöydät ja täältä saadaan sitten ajettua valoja tuonne näyttämölle. Täällä on meillä valopöytä, niin täällä voidaan tehdä mitään vaan. Vaikka salamoita ja savukonetta ja tässä on salivalot. Tälleen näin, himmentimen kanssa. Tää on puhdasta siniaaltoa tää, mitä tästä tulee. Tälle. Kyllä tää tässä on täältä meidän tekniikkanurkkaus on täällä teatteri alla vahvistin ja tietokone, mistä saa ajettua äänitehosteita ja valopöydät tuossa noin ja sillä lailla. Täällä on myös sitten varalle 12 voltin valaistus. Silleen, että jos tulee sähkökatko, niin täällä on hätäpoistumis ynnä muuta varten niin kuin 12 voltin valaistukset. Niin, eli mitä tää lysti makso, se inverteri? 220. Kaapelit, ehkä jotain 100. Ja ne tuli osittain käytettynä ne kaapelit silleen. Akusto Tallinnasta 400 euroa suunnilleen. Sitten noi paneelit Aalsellilta 207 euroa kappale verollisena. Eli 800 euroa. Työtä meni aikaa niin kuin ehkä jokunen, en mä tiedä, päivä askarrellessa tuossa. Tuossa on vielä paneelit kiinnittämättäkin osin ja semmoista täytyy vielä laitella loput. Ja sitten toi boksi ja toi inverterihan on sen takia niin kuin tuommoisessa boksissa, että jos se rupeaa kyteen jostain syystä, niin sen boksin kanne voi lyö kiinni. Ja se juttu siinä on. Boksi maksoi käytettynä 20 euroa. Eli näistä se nyt voi ynnäillä yhteen sitten tuosta, mitä sitten tulee. Ja sitten valintakytkin vielä tulle, olisiko ollut 15 euroa. Ja puuttuuko tästä jotain? Ei kai. Yhteensä siis niin summa on tässä. Ja on tää kyllä niinku huikeeta tää homma, että noi paneelit toimii tosi hyvin vinoistakin kulmasta. Eli niinku nyt näette tossa noin, tulee kilowatin verran tulee sähköä, vaikka maksimi niin se olisi 2, mutta tulee vaikka aurinko paistaa niinku nyt hieman vinoista kulmasta tuolta noin, niin ihan hienosti. Katsotaan sitten syksyllä, miten se toimii. Varmaan joutuu löymään vähän lisää paneeleita, ja koska valosan aika vähenee, niin lisää paneeleita ja enemmän akkukapasiteettia, että se tulee niinku piikkimäisemmin sitten se lataus siihen. Mut nyt me oltu tässä jo ulkas 3 viikkoa ihan omissa sähköissä. Pakastimet on pysynyt kylmänä ja vettä tulee ja tietokone toimii ja silleen. Hei, tässä teille aurinkoasia. Moro!